Siinä sitä on kuparipannulla kokkoa ja siellä on poikasia hyllyt pullollaan. Tässä on vähän 300 tässä hyllyssä. Ollaan Kiuruvedellä ja lappalaisen Olavin luona ja sulla se on melko iso kahvipannukokoelma. Onko Suomen suurin vai? Ei oteta semmoista Eikä ruveta kissoamaan. Niitä on vajio 700 teepannuin kanssa ja näitä kahvipannuja on niin kuin siinä pikkusen yli 400 ja sitten on muut esineet vielä. Joo. Sulla on 3 kohti käyvää vilkaisemassa. Joo. Muitakin, mutta joo. Kerro nyt vaikka tästä isosta pannusta jotain. Tämä on kaikkiin kahvipannu ääti. Tämän tilavuus on 25 litraa. En ole näin isoa muita tuolla netissä näin kuin tämä. Joo. No sitten haluan sanoa, mistä tämä alkoi. Tässä on tämä minun keräilyn siemen. Eli se on ensimmäinen pannu. No niin just. Ihan tolokun kokoinen tuokki. Paljonko se? Ei ole 10 litraa? Onko? On. No sitten se oli 4 vuotta sitten, sen ostin Usko Väisäseltä Romuukolta. No siinähän meni puoli vuotta sitten eteenpäin, niin huomasin, että niitähän on 118. No siitä se, kun taati rupesi kovenemaan, niitä piti tilata ihan myötä. Ja siitä se on jatkunut näin päin asti. Joo. No niin. Mikä on tämä keräilyhomman niin kuin se juurisyy, että minkä tähän? Minulla ei ole ihan selvinä vielä, että mikähän siinä olisi, vaan sen olen huomannut, että tämä antaa minua ilauttaa hirveästi ja innostusta tuottaa hirmu paljon ja silloin sitä ei vaan tullut huonoja asioita, kun näin kasattelua. Ostatko sinä uusia pannuja vai ihan vain noita vanhempia? Kaikki on käytettyjä tässä. Joo. Ihan kaikki. Tuossa on Kaakasin pannu Indonesiasta. Näitä on suunnilleen 15 maasta. Kaikki. Tässä rivissä sitten on, se on tässä, niin on yli 20 puolalaista pannua. Niitä on niin kuin toisissa eniten. Mitäs tuo Kokkumi Ruotsi on? Se on ruotsalainen, sillä alkuun kirjoitin ei olisi pitänyt kirjoitella mitään. Joo. Mä ajattelin, että jos kun ostaa mähtäkoneen, niin saapi tuommoisen kaapan tekijän. Tässä on sitten semmoisen tätin kuin Raija Uosukkisen pannu ja näitä on joitain kymmeniä. Niitä on aina 3. Eli se on suunnittelija? Niin. Niin, siinä on 3 kokoisia. 3 joo. on aina kato. Eilen sain tuohon tilattua, että tuokin on nyt 3 näin. Joo, niin just. Semmoista. Tässä on ulkolaisia paljon. Tuossa on 2 kiinalaista. Joo. Kiinalaista. Tuolla on sitten se niin sanottu aloituspannu. Mitä tarkoittaa aloitus? Niin, tuo joo. Huutokauppakeisari. Viime kesänä tuli käättyä siellä. Joo. Siellä niin se tarttuu mukaan siellä. Lähdetäänpäs katsomaan Joo, nyt meillä ei ole aikaa suvuselvitystä joka pannusta tehdä, että kun näitä on sen verran, että keretään kierrittää kaikki. Katsotaan joku sieltä erikoisempi. No niin. No niin, tässä meillä on toinen seinällinen. Joo, tässä on pehtoripannut. Ne on hyvin haluttuja ihan Japania myöten. Antti Nuran nimi on suunnittelija. Tässä on Heikki Orvolan kanssa. Taitaa olla kaikki pannut. Ja tuossa minä muistelen, silloin kun olin lapsukainen, niin nämä alkoi ilmestyä silloin 60-luvulla. Näitä pannuja tuli kotiin olleen. Joo. Siinä on useamman muunlaisia tässäkin Ruotsista ja Norjasta. Tuolla on semmosia pannuja, että mahtuu tuonne puuhella. Niin se on se ranssi, katos. Reikään. Oli silloin kun kuparipannu aikaan se oli. Eli Hellassahan se oli, kato. Tässä on tämmönen reunus. Niin just. Ja tuossako on viimeinen hankinta tuo musta? Siinä on semmoinen pannu, että se on yhden kerran ollut ja se tapahtui yöllä tämän ilmestyminen nettiin ja
Ja minä sitten heti otin yhteyttä, niin se Lapinlahdelta oli tämä myymämies, vanhempi täti, 83-vuotias. Ja sanoi, että no hänpä tuopi aamulla tuonne Iisalmeen, että ostatko sinä sen? Totta kai. Totta kai, ja me kaappa tähän jutkautettiin siitä, niin se oli silloin yöllä sekin täti liikkeellä, niin kuin minäkin, kun minä olen aamuyöstä niin kuin poika lähtee aina töihin ja nousen aina muuten, niin tämä on semmoinen harvinaisuus. Joo, ja se on tuon värin takia, kun yleensä ihmiset niin, ostaa näitä vihreitä, niin, punaisia ja keltaisia. Niin justiin. No niin, mennäänkö me sitten sinne, tässä kohta sinne saanan perukalle, vaikka katsotaan kun lasilinnut. Voidaan katsoa lasilinnut välissä. Joo, niin kuin viime talvena. No milloinka sulla on? No siinä on lintupoika. Joo, se viime talvena, kun ei oikein niitä pannuja mennä, onhan minun pakko ruveta näitä lintuja kerjäämättä, jotta touhua talvellakin on. Niitä kerjätyi tämmöinen parvu viime talvella. Joo. Oiva toikkaakin on jossain varmasti. Ei ole tässä, en ole kato, kun näitä muutamaan kympiin. Niin. Ne on ne toikat on vähän hinnassa. Kyllä se ei mehtämiehen onnistu niin. Täytyy lähteä käymään pankissa, jos niin. Kyllä se semmoista. Vaikka nämä on yhtä nättiä kuin toikan. Niin, eipä sitä, mistä päästä tietää. Niin joo. Tämmönen äkkinäinen ainakaan. Tuossa on muuten ihan kommeen näköinen. Siinä on monta komieta. Muutaman kympin lintuja. Ja on siellä näitä ihan nättiä muille. Tuossa on. Tultiin pahan pihaan varastoon ja täällä ei kun kokoelma jatkuu ja joku kahvimyllykin on tarttunut matkaan. Olavi, onko sulla mielessä semmoista jotain harvinaisuutta, joka pitäisi ehdottomasti vielä suoda kokoelmiin? No kyllä, en ole nyt, kato kun tuli täältä reilu 60, niin en ole nyt kerralle etupäässä niitä Ousukkiseen niin puuttuvia pannuja. Kato, kun ei taida ennen seiniä suoda vapaasti. Pitää ruveta jotta, kun minä olen koettanut olla nöyränä, vaan nyt ei ota ennen sekään. Ei tiskoamalla sua ennen seinätillä. Ei sua. Ja luppauksilla. Joo, se on tuo kahvimylly, se on semmoinen, että niitä sitä ei kuule ennen tehdä. Ei, tuossa on melko uusia nämä. Mutta onko nämä ihan toimivia vai koristeesineitä? Kyllä nämä on siellä katsonut rattaat, vaan eiköhän lie koristeesineitä. Joo. Ei minusta tunnu. Muutamia on katon, nämä on niinku ihan oikeita keitä. Joo. Ja sopi näin. Mutta se oli enti vanha niin joka mökissä, että sai kahvit keitettyä. No niin se on. Ne ostettiin papuina. No niinhän se on. Ja kyllä se tuossa K-kaupassa, mikä ajat minun kotipäivän, kyllä ne jauhoi sitten kaapassakin rupesi jauhaa. Joo. Jaahaan ne jotti parhaat vielä. Niin, no onhan se. Sehän on tämä, kun aina tullaan vanhat asiat uudestaan niin, muotiin, niin kuulemma sopi tuoreempaa kahvia. Niin se on. Joo, hei, vielä semmoinen hölmökysymys, kun en ole millään lailla niin kuin tähän asiaan perehtynyt, niin mistä se erottaa, mikä on teepannu ja mikä on kahvipannu? No etupiassa katsottu ripaan, se on tiellä kuppeilla ja nämä on posliinia, minun ymmärrys. Nämä teepannut? Niin. Niin justiinsa, ja se on kahvipannussa, se on tuolla päällä? Päällä Joo. Niin. No se ei mennyt tämäkään päivän hukkaan, tuon verran viisastu. No hyvä juttu. Nämä minä olen etupiassa kirpparilta ostanut, mutta no kahvipannut on netin kautta. Joo. Romu-ukolta Usko Väisäseltä on jonkun verran ostanut. Tuolla on ihan maitokannon näköinen, mutta niin onko ne kahvipannuja kuitenkin? Kyllä se teepannu lovinnaan, täytääkö näitä? Joo, niitä kahta sinne vierekkäin. Niin, teepannuja näyttää. Joo.
Kyllä se on semmoista. No niin katsottapas tai sovittaa, että mukavia kahteluhetkiä, joka sattuu näitä kahtomaan. No niin. Ja saa näitä, joka löytää tämän paikan, käydä paikan päällä kahtomassa. Ja mahdotontahan tässä nyt joka esinettä on nähty. Niin, ja sitten ei tänne nyt ehkä kannata museota perustaa. Mutta joka on tosissaan kiinnostunut, niin saa käydä Suopi käydä, en minä aja pois. Joo. No niin, tämmönen harrastus Olavilla. Kiitos. On jäässä ilmaa, on jäiden virran vaan. Tuo talvi lunta ja maata kunta, taas kaadet kylmät luon. Hetki jo sain, on noussut sirppikuun. Soiva laikka, ja vaikka vei talvi riivun. Vois asuta sen ja sen kuuluvat kuns. Mutta ilo jää, ja kun saavun uus. Lämmin aikani jälleen kukkasiin, kun mut lansun kanset luo. Ilma on jäiden virran vuun. Tuoltauri lunta jännältä kunta, taas kaadet kylmät luon. Hetki jo sai, on noussut sirppikuun. Soiva laikka, nyt hiljaa vaikka, vei talvi riivun on. Ois osovesen ja sen kuuluvat kuus. Mutta ilojan ja kun saapuu uus. Lämmin aikani jälleen kukkasin, kuulut mansun ikäiset luo. Lansuuri